No niin, meillä täällä haastattelupisteellä Imatran palloveikkojen pesäpallojoukkueen pelinjohtaja Petri Tuua. Ensimmäinen erä pelattu tuota Ketterä ja IPK välistä peliä, miltä se näytti? Kyllähän Ketterä aloitti tosi loistavasti, mutta sitten IPK pääsi peliin mukaan ja nyt kaikki on auki. Kyllä. Hei, teillä on reenikausi menossa ja hallipelejäkin pelattu. Miltäs tuo IPVn talvireenaaminen ja talvi on näyttänyt tähän mennessä? No kyllä ihan positiivisella mielellä mennään, että nuoret miehet on saanut voimaa lisää ja nyt tuo pelikin oli hallissa jo, se alkaa näyttää hyvältä, että tietysti paljon on hommia tässä vaiheessa talvea tehtävissä, mutta siihen nähden niin ihan hyvältä näyttää, mutta kovasti pitää töitä vielä tehdä. IPV nousi siis toissa kauden päätteeksi superpesikseen, viime kausi oli siis ensimmäinen kausi superpesiksessä. Jos vielä muistelet tuota viime kautta, niin minkälainen tuo viime kesä oli teille nousijajoukkueena? No kyllähän alkukausi opeteltiin, että se on vähän nyt tästä näissä joukkueilla ja se on vähän kuin Ketterä päävalmentajan kanssa on jutellut paljon, niin vähän sama juttu, että siinä menee muutama kerros, että siihen rytmiin ja vauhtiin tottuu, että meillä meni kesäkuun alkuun ja sitten sen jälkeen niin koko ajan peli parani, että nyt tänä kautta yritetään, että päästään jatkamaan siitä, mihin viime kaudella jäätiin. Tässä talvikaudella on siis hallipelejä pelattu. Teillä oli nuo Halli SM-alkusarjapelit täällä Imatralla Joensuuta ja Kiteetä vastaan. Minkälaiset fiilikset noista kahdesta ottelusta jäi ja missä tällä hetkellä mennään IPV:n pelaamisen osalta? No ulkopeli meillä oli hyvää molemmissa peleissä ja sitten niin sisäpeli sitä ei omaa vastaan varsinkin, niin se jäi nyt yhtä juoksua vaille, että olisi päästy itse sinne lopputurnaukseen, mutta sisäpeli jäi siinä oman pelissä vielä, että se on niin suurin haaste tuolla hallissa. Et ulkopeli oli oikeastaan hyvä molemmissa peleissä ja sitten Kiteetä vastaan se sisäpelikin aukesi, mutta sillä nyt ei ollut sen lopputurnauksen kannalta mitään merkitystä. Viime kaudella IPV:n paidassa lähes sensaatiomaisesti onnistui Lauri Rönkkö. Rönkkö poistui täksi kaudeksi takaisin Sotkamoon, mutta sai tilalle vähintäänkin yhtä kovan Jere Dahlströmin. Minkälainen pelaaja ja ihminen tuo Jere Dahlström on? Varmaan tuo aikamoista kokemusta ja henkeä tuonne pukukopin puolellekin. Joo, kyllähän Jere on niinku hirmu kokenut, että pääsee nyt, jos Sami Joukainen ei tee paluuta nyt tässä kevääkorvilla, niin pääsee jahtamaan sitä kaikkia aikojen lyöjätilaston johtopaikkaakin ihan, että kyllähän ne me nuorille pelaajille on tosi hyvä, hyvin tuo sitä kokemusta siihen ja sitten pystyy auttamaankin, että hän kyllä tietää, miten palloa lyödään, niin hän pystyy myös antamaan vinkkejä sinne ja sitten taas sitä mittava uraa ja siitä kokemus, niin myös peliä joka paikkaa, että ja myös rauhoittaa sitten niitä nuorempia jätkiä, että kyllä niin kokemus ja monipuolisuus, niin kyllä hänestä on paljon apua. IPV aloittaa kautensa toista kertaa putkeen Espanjan auringon alla Fuengirolassa tuossa huhtikuun loppupuolella. Minkälainen tapahtuma se on ja minkälaiset odotukset sinne? Kerran olette jo käyneet, viime vuonna pelasti Sotkamoa vastaan ja tänä vuonna vastassa Vimpeli. No nyt se on toista kertaa tietysti, kun mennään niin paljon tutumpaa. Että viime vuonna se oli kaikille tosi uutta ja kenttä on aina jännitys, että millainen se on, että miten se pallo kulkee. Ja nyt ollaan viime kevään käyty ja nyt lähdetään uudestaan, niin sitä niin nyt on kuviot tutut siellä, että sillä, sitä kautta niin voidaan lähteä vähän eri mieli jo pelaamaan. No minkälaiset odotukset pelinjohtaja Tuuvalla on ensi kesää kohti? Onko tavoitteita jo asetettu ensi kesäksi? No virallista tavoitetta ei ole asetettu, mutta kyllä nyt lähdetään siitä, että viime vuonna oltiin 9, että jos sitä sijaa saadaan parannettua, niin sitten se tarkoittaisi sitä playoff-paikkaa, että kyllä sitä lähdetään hakemaan. Tähän loppuun viimeisenä kysymyksenä vielä. Kuka on teidän joukkueesta erityisesti kehittynyt tässä talven aikana? Onko siellä joku nimi, ketä ensi kesänä kannattaa seurata Ukonniemessä? No kyllähän nämä meidän nuoret pojat on niinku kehittynyt ihan. Et Juusolla tuo ensi kesän tosi hyvä mailassa, hän oli jo viime kesänä. Ja sitten Jarkko Matikka ulkopeli on kyllä, niinku, nyt siinä on muutama seurattava pelaaja. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä tähän lopputalveen ja kohti tuota kauden avausta ja ensi kauteen. No niin, kiitos.